vankilasta, niin sen mä haluan, että mä otan tuonin tänne. No nyt se alkaa. Ei tarvi itkeä, en minäkään itke. Joo. Sormettomat soitti kitaraa ja jalattomat tanssi ripaskaa. Ja kuuro se kuunteli ja sokea se katseli, kun nytkä poika lauleli. Tsap, tsap, tsap. Ei tarvitse. Vesa, sulle kanssa niin ehdottomasti tuo puolikas aina pitää olla teidän. Tämä on aika hieno. Mikä tää on? Itkettää niin. Joo, ei tarvitse.